Tervetuloa tänne Kari Wikholmin kirjan julkistamistilaisuuteen Helsingin keskustakirjasto Oodiin. Kake, onnittelut kirjasta. Me tunnetaan pitkältä ajalta vanhoja koriskavereita. Kyllä, kyllä. Kiva tavata taas näissä merkeissä. No näinpä. Pirtuntie, RUT 96. Kerro nyt ensinnäkin, että mitä se RUT 96 tarkoittaa. Joo. Eli kun tuo kirja, kun mietin tuota nimeä niin, koko aihetta, niin tämä kaikki sai lähtöisin tuolta 2018, niin Tammisaaren museossa oli semmoinen näyttely kuin Kieltyä viinaa -näyttely. Ja mä aloin siellä katsomaan sitä näyttelyä yhtä karttaa. Ja siellä kartassa oli sitten Snappertuunasta paikkoja, missä Pirtu salakuljetteli on otettu kiinni. Ja ne alkoi tulla liian lähelle meidän suvun legendoja ja suvun tarinoita. Mä tosiaan, nyt on aika kirjoittaa kirja tästä aiheesta. Ja siitä samasta kartasta löytyi semmoinen paikka kuin Hösnesin laituri. Ja siellä niin kuin luki, että Rutniti 6 alkoisi tästä. Eli se on yksi Pirtun salakuljetusreiteistä. Kyllä, kyllä. Ja no, se johtuu siitä, että 30-luvulla ei ollut tutkija. Ja kaikki verivalvonta tapahtui silloin niin kuin eri rinnakkeiden toimesta. Ja lähimmät linnakkeet oli Jussarö ja sitten Mäkiluoto. Ja siitä välistä tulee sisään. Ja se väli tuli sitten sadesunnelin kautta tänne Hösnesin laituriin. Ja sitten myöskin 30-luvulla tieverkosto oli erilainen. Mutta juuri Hösnesin laiturista meni tiet suoraan sitten Tammisaareen ja kohti sitten Helsinkiä. Että siitä pääsi niinku puikattaa tosi nopeasti, kun oli tietoa, että ei ole kukaan niinku pollari sitten sielläkin tiellä vastassa. No tästä varmaan jo fiksummat kuuntelijat ja katselijat on päätellyt, että tämä sijoittuu tuonne Pirtu-ajalle sinne kieltolakiin ja Länsi-Uudellemaalle. Niin kerro nyt vielä selvän, puhuit tuossa suvun tarinoista, niin mikä se suvun tarina teillä on sinne Länsi-Uudellemaalle? No, meillä oli jo pikkupoikana puhuttiin Siffen-reisistä. Eli silloin kun mä olin pikkupoikana, menin noille samoilla reiteillä, niin puhuttiin, että tämä on Siffen-reitti. Ja puhuttiin mun isojästä, ennen kaikkea hänen verestä, Siffi Wikholmista. Ja oli aina legenda, että hän oli mukana Pirtun salakuljetuksessa. Mutta ne legendat päättyy aina isän tai isoisän toimintaan niin, että näistä ei poika sitten saa puhua. Ja sitten kun pikkupojalle ja nuorelle miehelle niin sanottiin, että näistä ei saa puhua, niin ne alkoi kiinnostaa vielä enemmän. Ja 1990 sitten oltiin jo etsimässä sitä Siffen laivaa sukeltajan toimesta. Ja silloin sitä ei löydetty. Se oli muuten myöskin huume poliisi ja sukeltaja, kenen kanssa etsittiin vanhaa Pirtu-kätköä. Ja sitten se jäi vaimaamaan, että tätä pitää selvittää lisää. Silloin mä en tiedä, että mä kirjoitan vielä siitä kirjaa. Ja nyt myöhemmin, sit 5 vuotta sitten, se löytyi oikeasti. Ja nyt tiedetään, että missä se on se kyseinen laiva. No se on tässä omassa roolissaan kirjassa. Ei paljasta juonta, mutta onko näistä tässä nyt niin kuin näitä suvun legendoja koottu yhteen, vai miten se rakensit tämän tarinan? Joo, mä haluaisin olla tavallaan kirjoittaa semmoinen autofiktioromaani, missä puolet on totta. Eli sivottaa siinä oikeita paikkoja, oikeita ihmisiä, mutta sitten niinku, tavallaan ne päähenkilöt on niinku autofiktio, niinku keksittyä tyyppejä, jotka sitten seikkailee siellä. Osalla on niinku liittymäpintaa niinku oikeisiin henkilöön, osa on sitten keksitty. Ne kaikki ei ole totta. Mutta siinä tuli sitten tavallaan se että saatiin niinku vietyä sitä tarinaa eteenpäin. Toinen oli se, että siitä saatiin niinku mielenkiintoinen dekkaritarina. Tarvittiin niinku sivujuoni. Ja se sivujuoni oli sitten se, että samalla vesialueella 30 kehitettiin sitten Suomen sukellusvenelaivastoa Saksalle ja Saksalla rahoittamana. Ja nämä kaksi niin kuin juonta sitten siellä kirjassa vie juonta eteenpäin, jotka sitten romanttisessa loppunäytöksessä sitten saa niin kuin loppunsa. No tässä on myös tällaista niin kuin rakkaustarinaa kuitenkin. Joo, haluttiin tavallaan kertoa myös niin kuin ulkoyhteiskunnasta ja siitä, että mitä tarkoittaa olla Westerfolki, mitä tarkoittaa olla kalastaja, mitä tarkoittaa olla torppari. Ja voiko torppari kalastaja rakastua myöskin niin kuin aattelisnaiseen. Ja nyt kun edettiin, niin kuin pääpaikkana on tämmöinen kartano kuin Laaksmarsgård.
Ja siellä sitten tämä onneton kalastaja menee rakastumaan sitten se Lagercrantzin niin aatelisnaiseen Elisabettiin. Ja sitten no, sen tietää... Älä sit... kerro nyt kaikkea juonta, niin, mutta... Se voi sitten katsoa, mitä siinä sitten tapahtuu. Onko se Lagmansgård, onko se oikea paikka? Se on oikea paikka. Se on oikea paikka Snappertuunassa ja hieno paikka tällä hetkellä. Ja tavallaan ne kaikki lähtee aina sieltä liikkeelle ja myöskin palataan sinne. Eli se on oikea paikka ja myöskin Lagmansgårdin oikea vieraskirja on ollut tässä kirjan niin kuin tekemisessä mukana. Oli mahdollisuus ja sieltä löytyi se Lagmansgårdit niin semmoiset henkilöt kuin Kekkonen, Mannerheim, Ryti, Renalden oli siellä aikoinaan vakiovieraita. Ja totta kai nekin pääsi tähän kirjaan sitten jotkut mukaan niin kuin sivuhenkilöksi. Tässä yhtenä tapahtumapaikkana on myös Sniippanin ravintola Tammisaaressa. Kyllä. Kirjassa kerrotaan, että siellä oli salakapakka, niin oliko oikeasti? Joo, kyllä. Siis oli semmoinen laki silloin, kun kieltolaki 1919 tuli Suomeen, oli viinan myyminen ja viinan nauttiminen maan päällä Suomessa on kielletty. Niin tammisaarelaiset on niin fiksuja, että teki tuon ravintolan meren päälle. Se ei ollut maan päällä. No se on niin, niin ja näin, että oliko se niin oikein, mutta kuitenkin sitten siellä puhuttiin, että sen Kniippanin yläkerrassa oli sitten se oikea salakapakka, joka on sitten yhdessä niin kirjan kohtaus olisi mukana. Oletko käynyt siellä? Olen käynyt. Tuttu paikka. Oliko se salakapakkana siellä? No, se on vähän tuntuu, että se oli aika salasta tuuhui silloin jo 80-luvulla, kun nuorena poikana siellä ensimmäisen kerran oli, niin silloinkin teki vaikutuksen. Sä oot paljon liikkunut niillä seuduilla. Oon, siis mä oon koko elämäni, mä oon 50 vuotta niin kuin siellä liikkunut niin kuin veneellä. Eli noi kaikki vesireitit, mitä tuossa kuvataan, ja loppunäytökseen asti on erittäin tuttuja paikkoja. Ja tavallaan se loppunäytöksen yksi majakan paikka, Furuholm, on hyvin niin kuin dramaattinen paikka muutenkin. Se oli niin kuin hienoa saada se tähän kirjaan sit myöskin mukaan. No mitäs kirjoitustyö? Miten kauan se kesti? Miten kirjoitit? No siis mä oon kirjoittanut yhden tietokirjan ja tietokirja on enemmänkin semmoista blogikirjoitusta, missä niinku tuodaan niinku kaupan asioita tämmöisiä. Ja nyt kun mä lähdin niinku tavallaan tähän romaaniin, kaunokirjoituksen puoleen, se oli ihan uusi juttu. Mentiin ihan niin kuin syviin vesiin ja mä en ollut ikinä kirjoittanut sitä ennemmästä ja mä en tiennyt, miten ne kirjoitetaan dekkaria. Kiitos, mä sain sultakin neuvoja niin kuin alkuvaiheessa, että miten tätä oikein pitää kirjoittaa. Mutta sitten kun se lähti liikkeelle, niin se vei ihan mukaansa. Mutta se vaati ihan täydellisen niin kuin omistautumisen. Et käytännössä yli vuosi mä en ollut mitään muuta kuin yksin kirjoittanut. Et kun perhe lähti töihin ja kouluun, niin mä sulkeudun niin kuin neljän seinään sisään ja 6-7 tuntia joka ikinen päivä mä kirjoitin. Ja sitten se alkoi pikkuhiljaa muodostua siis juoni sitten kasaan. Teit sä sillä tavalla, että sä kirjoitit sitä tarinaa samalla, kun sä kehitit juonta, vai olit sä kehittänyt? Mä olin kehittänyt ja mulla oli semmoiset isot taulut. Ihan postilapuilla tein, mutta mä annoin sen tavallaan sen juonen vielä myös mukanaan. Et mä en päättänyt, niin kuin, alussa mä en tiennyt, mitä lopussa. Mä tiesin, että lopussa saattaa käydä niin kuin jotakin, mutta mä en osannut päättää, että me joudutaan siihen. Ja se vei myös mukanaan ja se oli aika mielenkiintoinen prosessi kaiken kaikkiaan. Ja ne alkoi elää erittäin niin kuin isolla ne henkilöt niin kuin mun mielessä. Ja mä nauloin, kun mä ajoin tänään tänne Helsinkiin, että nyt taitaa Sven ja Erik niin kuin tulla taas matkalla Helsinkiin. Ne oli mun mukana, kun tänään mä ajoin tänne kohti Oodia. Siinä käydään myös Helsingissä. Kyllä. Yhdessä luvussa ne tulit Helsinkiin ja mentiin Vaasan kadulle ja mentiin tästäkin ohi tästä paikasta, mutta Vossikalla 30-luvulla. No oliko se sulle itsestään selvää, että se sijoittuu sinne Pirtu-aikakauteen kieltolakiin vai oliko sekin, kun mainitsit siitä viinanäyttelystä, niin no siinä on jotain, oliko se heti silloin? Että... No se oli niin kuin mulle semmoinen, niin kuin siinä on jotain tavallaan niin kuin nostalgiaa ja jotain niin kuin glamouria siinä ja siis niissä on aika vähän kirjoitettu ja sitten kun mennään niin kuin Snappertuunaan Tammisaareen, niin
aika vähän niin kuin on puhuttu. Eli se ei saa puhua, näistä ei saa puhua, niin se on vieläkin. Mä kävin haastattelemaan suhteita kartanoherroja, niin vieläkin olin siellä, että ei haluttu vieläkään oikein puhua. Nyt edetään 2021 vuotta. Mistä se johtuu? No edelleen niin kuin on tarinoita, että jotkut kartanot on varhautettu näillä viinarahoilla. Että edelleen halutaan peittää sen, että mistä nämä on tullut. Ja tämähän on pienen salakuljettajan yksisäisen ihmisen tarina. Joka siitä ei tullut oikeasti rikasta, mutta tavallaan se oli niin kuin aukko, ovi aukesi siihen maailmaan. Ja mä halusin kirjoittaa sen kirjan ennen kaikkea niin kuin eletään 30-lukua, eikä niin kuin miten se muistetaan se. Ja nimenomaan 30-luku, eli tämä niin kuin vähän samanlaisessa vaiheessa, missä Suomi elää tällä hetkellä, eli vähän levottomuutta, ei tiedetty mitä tulee, ei tiedetty sodasta, ei tiedetty lammasta, Lapuan liike oli just tulossa, ei tiedetty mikä se on. Ja mä haluan niin kuin tuoda niitä asioita sieltä luokkayhteiskunta yleensä siitä yhteiskunnan niin kuin kehitystä niin kuin auki. Mutta vähän se samalla kuin Perrin Paplun sarja oli telkkarissa, niin siinä oli sama henki. Se inspiroi todella paljon mua tässä kirjoittamisessa. No miltä se tuntuu, kun se on valmiina tuossa? No se ihan mielettömän. Niin iso juttu, että kun lähdin siihen, mä olen yhden kirjoittanut, mutta se oli normaalia työtä. Mutta nyt mä annoin niin kuin sieluni tuolle kirjalle ja halusin niin kuin oikeasti niin kuin saada ihmiset mukaan. Ehkä se ensimmäinen luku, niin kuin, jossa lähdetään kohti myrskyä, niin siellä kerrotaan myöskin niin kuin meripelosta ja kuolemanpelosta. Ja että mä sain ne, niin katsotaan miten lukujalle käy, että tuleeko yhtään suoramaa kuin suuhun, niin se jää nähtäväksi. Tässä meidän haastattelu tällä kertaa. Lukekaa kirja. Kiitoksia, jos luette. Thank you.